Morjesta ja suonnosmanauttuudenpidon parissa. Miten tämä menee? Mulla menee ihan hyvin. Hyvä päivä tänään. Ja tänään tulee Soundcloud-uutisia osa 13. Tämä on nyt viimeinen osa tätä 1000 tilan spesiaalia. Eli seuraava video on muitakin kuin uutisia. Mä silloin joskus, kun mä sain 1000 tilaa ja mä lupasin, että mä tein niin kuin 5 jaksoa näitä peräkkäin, näitä uutisia, kun joku pyysi. Ja nyt tulee tämä viimeinen ja seuraava uutinen on jotain muuta juttua kuin näitä uutisia. Ja mennään uutisten pariin, ja itse asiassa ennen kuin alkaa tämä uutisjuttu, niin mä kerron vielä jutun, niin 6.5. Hämeenlinnassa, Goodmanin kauppakeskus, mä oon siellä, mulla on semmoinen meet and greet juttu, eli no, se on niinku semmoinen drone-lennätystapahtuma, me lennätellään sitä droneja ja pidetään hauskaa. Siellä on Ronnie Buck myös mestoilla mun kanssa, ja tulkaa sinne mestoille, ja mä haluan, että jengi tulee sinne, koska tämä on mun ensimmäinen meet and greet, tämmöinen setti. Tulkaa sinne, lennättää vähän droneja mun kanssa ja viettää aikaa. Eipä siinä muuta, mennään näihin uutisiin. Ensimmäinen uutinen liittyy O-Trap Stariin, ja O-Trap Starista saatatte tietää muun muassa sen biisin Chapa, joka on kuitenkin aika tunnettu tässä underground-jutussa meiningeissä. Se on siis julkaisemassa uutta biisiä nimeltä Lean Walk, ja tässä on siis snippet siitä, minkä se laittoi se IG:seen. Joo, biisin missä oli Lean Walk, kuten mä taisin sanoa, ja tää Lean Walk on niinku Smoke Purpin yksi juttu, semmonen niin sanottu adlib, eli no, semmonen biisin täyte, mikä on sellainen tuplausriimi, ja Smoke Purp, ne on heittänyt sitä kuunnista biisissä, ja siis Smoke Purp kommentoi sitten tähän snippetin, niin kuin, että Lean Walk on niin kuin mun juttu, älä kopioi mua, ja sitten vielä, että sulla on niin kuin täysin sama toi, mikä tää nyt on, kalketju kuin mulla, että niin kuin, miksi sä kopioit mua, mutta mä en oikein tiedä, onko Smoke Purp sanomaan niin kuin toisten kopioinnista, koska et oikeasti jos puhuu niin kuin leanista rapissa, sitä vetää niin monet, ja muutenkin Lean Walk on todella paljon käytetty semmoinen sana. Seuraava uutinen liittyy Lil Gnariin, ja Lil Gnar on nyt siis niin sanottu signattu, eli se on nykyään siis levyyhtiöllä. Se on tuolla Capital Music Groupilla, ja se vaan postasi sen IG:n yksi päivä kuvan, missä vaan se kertoi siitä jutusta, ja IG Storyin sitten laittoi videoita sieltä niin sanotulta headquarterin, mikä paikka onkaan, pääkonttorilta, tämän Capital Recordsin, jotain tämmöistä, missä ne aukasi jotain champagnepulloja juhlii. Siisti juttu kyllä sillä tavalla, että tämä Gnar sai tämän sainauksen. Onnea Gnarille ja mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen mä oon kirjoittanut tänne, että Bless Your Trap tuli julki, eli siis Smoke Purpin, mistä mä itse äsken just kerroin, ja Murda Beats, niin ne julkaisi siis yhdessä EP:n, jossa on 11 biisiä, muun muassa aikaisemmin kuultu 1, 2, 3, niin kuin 1, 2, 3, ja Do Not Disturb, jossa on Lil Yachty ja Offset. Mä en kerro siitä oikeastaan mitään muuta, koska mä kerron siitä sitten huhtikuun aikana tulleet biisit videossa, mikä tulee joku päivä tässä, niin mä kerron siinä sitten mun mielipiteen siitä ja vähän tarkemmin koko jutusta, mutta kuitenkin, ottakaa sitten vaan, kun tulee se huhtikuun aikana tulleet biisit video. Nähdään sitten, mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyykin Rich the Kidiin ja Lil Uzi Vertiin, ja Rich the Kidillä ja Lil Uzi Vertillä on vähän tämmöistä beefiä, ja se biiffi sai alkunsa siitä, ainakin siis tämä tieto, mitä mä nyt sanon, perustuu Facebookin tämmöiseen keskustelupalstaan. Mä en tiedä kuinka totta tää on. Kommentoikaa nyt alas, jos mä en ole oikeassa. Ja siis tää, mä sain kuulla, että tää juttu meni näin, että tää Rich the Kid yritti sainaa Lil Uzi Vertin sille sen Rich the Kidin labelille Rich Foreverille 20 000 eurolla, tai siis no dollarilla tarkoitan. Ja Lil Uzi sit sanoi, että hei, ei käy, no, niin sitten Rich the Kid otti tästä vähän niinku itteensä ja sitten alkoi vaan dissaa Uzi Vertiin just niin. Saa vähän tyhmää sillä, että jos sä yrität tehdä kukaan bisnestä ja se ei suostu siihen, sit saat dissaa sitä. Nyt ne on tehnyt muun muassa toisistaan diss-trackkeja, just Rich the Kid julkaisi musiikkivideonkin muutama päivä sitten siihen Dead Friends -biisi, joka tuli sillä albumilla, ja sitten Lil Uzi pisti niinku takaisin, teki niinku siihen Who Run It -biittiin semmoisen dissibiisi, missä se dissaa sitä vähän, ja kuitenkin sellaista hommaa, ja oikeasti lopettakaa kaikki beefit 2018, no, ei beefejä enää, tehkää niitä hittejä yhdessä, ja saakaa se bag niin sanotusti,
Mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Lil Yachtiin ja hänen kaverin Earl, T.P. Earliin. Mä en oikein tiedä, mitä se laustaan. Earl to Pearl, eli noin. Ja tää Earl täytti siis 21 vuotta. Ja tää Earl on ollut siis Lil Yachtiin kaveri kolmosluokasta asti. Ja tää Earl to Pearl on niinku sitten tuottanut monia Lil Yachtiin kappaleita, muun muassa tälle uudellekin albumille monia biisejä. Ja sitten Lil Yachtiin antoi hänelle lahjan tämmösen uuden. Mä en itseasiassa varmaan edes mikä toi auton malli on tai toi. Mutta joku hienon auton anto, aika kalliin näköisen. Tässä se itseasiassa video siitä tilanteesta. Oh, shit! He's great now. He's great now. Go ahead. You ready? Yes, sir. Bro, chill the fuck out. Yes, sir. Bro, what the fuck? Corvette for the boy. Happy birthday, my boy. Yeah, hey, sir. Happy birthday, motherfucking bitch. Nah, for real. Bro, chill the fuck out. Yes, bro. Sir. Man, my best friend, you know what I'm saying? Yes, sir. Bro, chill, bro. Oh, bro. Bro, chill the fuck. Tuohon loppuun itse asiassa Lil Yachtiin heitti vielä sen hienon liikkeen, sen hienon tanssiliikkeen, kuten näette. Onnea Earlille, Earlille, ja 21 vuotta toinen jalka jo haudassa. No ei nyt ihan. Kuitenkin mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Kledokseen, ja se julkaisi uuden biisin Anna Abreun kanssa. Se on tämmönen, no se tiisasi sitä sen Snapissa ja IG-storissa tämmöisellä videolla. Pero no. Ja sitten se julkaisi, tai se sitten tuli julki muutama päivä sen jälkeen, kun se tiisasi sitä. Se biisi on vähän erikoinen sillä lailla, kun se on niinku tämmönen kitarabiisi, missä niinku joku soittaa kitaraa ja sitten Kledos laulaa sen päälle, kun on tottunut, että Kledos laulaa tai niinku räppää ja vetää kunnon hi-hattien ja basson päälle ja tälläin, ja eikä niinku kitaran päälle. Se kuulostaa vähän erikoiselta, koska no on tottunut kuulemaan Kledokselta kuitenkin sellaista räppiä. Tässä itse pieni pätkä siitä koko biisistä, vaikka ensin annan pätkää vähän. Aamul ponneet, kahvi keittelee, mä en kuuntele sun askeleit. Hai amor, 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 amor. Ja sitten seuraavaksi Kledoksen pätkää. Amor, amor, baby voin olla sun tor. Ja meitsi on koukussa suhun nyt paljon, kun olen myös rahan tekoon. Voin sulle kyllä sen lupaa, mun kanssa et tarvi muuta. Mun kanssa ilosta huudot ja mun kanssa niin fly, et me kosketaan kuuta. Siinä on vähän rikoinen, kun tohon tuli niinku tommonen lyrikkavideo sinne YouTubeen. Mutta eihän tosi niinku noin lyrikat ees näy, kun se, niinku se pohja, mihin noi lyrikat on kirjoitettu, on tommonen punainen. Ja ne tekstit, millä on se lyrikat kirjoitettu, on kans niinku samaa punaista melkein. Ei niitä ees oikein näy. Mutta eipä siinä oikein muuta. Vähän erikoista vaan kuitenkin, ettei niinku näy lyrikoita, vaikka se on lyrikkavideo. Mennään seuraavaan uutiseen. Seuraavakin uutinen liittyy Kledokseen itse asiassa, ja Kledos previewasi uutta biisiä, mikä on julki vielä. Siinä on, se on fiittibiisi, ja se siinä fiitissä on Pajafella, ja mä kuuntelin snippettiä, ja mä en tunnistanut, kuka siinä on. Mä pistin tonne mun IG:seen, että kertokaa, kuka tässä on. Ja sitten aika monet sanoi, että se on Pajafella, eli oletettavasti siinä on fiitissä siis Pajafella. Ja kiitos, että kerroitte mulle, tai niinku autoitte mua. Ja ottakaa mun IG haltuun, Osmanotti YT, niin sinne mä julkaisen kaikkea rappiin liittyvää ja kaikkea tämmöstä, milloin tuli uutta videota. Eipä siinä muuta, jatketaan. Se vaan pisti tuonne snappiin tuommoisen videon studiolta, kuvasi vaan sillä tällään näin. Se on se musiikin taustalla. Mä en yhtään tiedä, milloin tää droppaa, miten pitkä biisi on ja kuka on biitissä ja näin. Mutta kuitenkin tollanen biisi on joskus tulossa ja odotetaan sitä, kun se droppaa. Kerron siitä jossain videolla, kunhan se vaan ensin tulee julki. Mennään seuraavaan uutiseen. Ski Mask, The Slump God, on seuraavan uutisen aihe. Ja se täytti vuosia ja ikää tuli 22 vuotta. Ja se täytti siis tuossa, olikohan 18. päivä huhtikuuta. Mä en ole merkannut sitä ylös, mutta kuitenkin täytti tuossa muutama päivä sitten 22 vuotta. Onnea kans Ski Maskille. Ja mennään seuraavaan uutiseen. Itse asiassa muuten Ski Mask on julkaismassa just albumia, tai niin sanottua teippiä. Lähiaikoina se on jo pitänyt julkaista tämän vuoden alusta jo, mutta kuitenkin se tulee joku päivä, kertaan itse siitä, kun se tulee. Mutta ei siinä muuta, mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Flatbush Zombieseihin, ja käytännössä Suicide Boysiin ja Poijaan. Ja
Flatbush Zombies, sillä oli mikä tää Twitterissä tämmönen juttu, että hashtag ask Flatbush Zombies, niin tota, kysykää kysymyksiä. Joku oli sitten kysynyt, että voitteko te tehdä biisin Suicide Boysin tai Poijan kanssa, ja sitten Flatbush Zombies oli vastannut siihen, että kyllä. Elikkä saattaa ihan hyvin tehdä kappale, joskus en tiedä. Kerron siitä sitten, kun jos se tulee joskus tässä jossain videolla, eli kannattaa ottaa tilaukseen tää kanava, jos haluatte tietää sitten, että tuleeko biisi vai ei. Painaa nyt heti tuota tilausnäppiä tuolla alhaalla jossain. Eipä siinä muuta, mennä seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Smoke Sackiin, joka on tämmönen tuottaja, ja Lil Peepiin, ja tota, Smoke Sack, joka on tää, joka on itse asiassa niinku tuottanut tää Lil Peepin debiuttialbumin nimeltä Come Over When You Sober, niin tota, se on itse asiassa tuottanut ne kaikki biisit, ja tota, se oli Lil Peepin hyvä kaveri. Se sitten twiittas tällään eilen itse asiassa, kun mä kuvaan tätä videota, niin tota, no suomennettuna, että olen ollut tekemässä paljon näitä Goosin, eli Lil Peepin biisejä, mitä ei ole julkaistu ja jotain, että siinä menee vähän pidempään kuin piti mennä, ja mä haluan, että niistä tulee täydellisiä. Tuossa näkyy tuo teksti, lukekaa se siitä. Todellakin odotetaan noita uusia biisejä, kerron niistäkin heti jollain videolla, kun ne tulee, ja tota, eipä siinä onkin muuta, mennään seuraavaan uutiseen. Seuraava uutinen liittyy Matt Oxiin, ja Matt Ox tiisasi uutta biisiä, ja tota, se pisti vaan IG sen tämmöisen kuvan, että haluatteko, että mä julkaisen tämän biisin, ja tuossa on sen biisin kansikuva. Biisin nimi on varmaan Tesla, koska tuossa nyt on tuossa kuvassa tuommoinen Teslan auto, ja siinä lukee isolla Tesla, niin oletetaan siis, että biisin nimi on Tesla, ja tota, mitä mieltä olette Matt Oxista, onko se hyvä vai ei, se on kuitenkin joku 12-13 vuotias Jannu, ja tota, kommentoikaa nyt alas, mä haluan tietää, että tota, mitkä on teidän mielipiteet tästä Jannusta. Seuraava uutiseen, joka on, tää on siis viimeinen uutinen tähän videoon, liittyy Suicide Boysseihin, Screamin ja Rubyin molempiin itse asiassa täysin, ja tota, molemmat täytti vuosia, Scream täytti 29, Ruby 28, eli niillä on vuoden ikäero, Scream täytti 11 päivää huhtikuuta, joo, ja Ruby täytti muutama päivä sitten 22 päivä, joo, kyllä. Molemmille onnea todella. Suicide Boysia mä oon todella paljon kuunnellut. Olin itse siellä keikallakin, josta mä kuvasin videon. Tohon kohta, kun tää video on loppumaisillaan, tulee linkit siihen. Käykää katsoa se keikkavideo. Siinä on ensin Snow ja Versace Henrik ja Avisto ja sitten Suicide Boys. Kaikilta tulee livevetoa, tai kaikilla on livevetoa siitä siinä videossa siis. Nyt mä sekoitan kyllä sanoissa, niin ehkä parempi lopettaa tää video. Ja tota, käykää katsoa sinne, kun tää video loppuu, ja käykää katsoa muita uutisvideoita, ja tulkaa sinne tapahtumaan, missä on mä ja Roni, ja 6.5. Hämeenlinna Goodman. Ja tota, seuraa mua IGs, Snapis, Soundcloudis ja kaikissa näissä, mitä nyt löytyy. Linkit alhaalla tuolla descriptionissa. Tykkää videosta, jos oli hyvä video. Kommentoi alas, mikä oli parhain uutinen. Ja toivottavasti oli hyvä päivä. Näkylään joskus, ja moi!